Topi, nyt ollaan MM-leiritys saatu taakse ja MM-kisat alkaa perjantaina Tšekissä. Millaisia fiiliksi viidennet MM-kilpailut teikäläisillä? No, tosi innostunut fiilis. Että tietenkin kova leiritys oli takana ja paljon oli tunkua ja taistelua kisapaikoista. Niin tosi hyvillä mieli, että on osa joukkuetta. Kuinka helppoa sulle oli päästä tavallaan maajoukkuekuvioihin sisään, kuitenkin tuttu valmentaja viime vuonna Prahasta ja tietysti Kärpissäkin olette yhteistyötä tehnyt? No siis oli ja ei ollut. Totta kai se vie omaa aikansa, että sitten aletaan käymään pelisysteemiä läpi ja siellä on aina vähän tiettyjä muutoksia tehdään, mihin on tottunut, mutta sen takia noita leirejä järjestellään, että siellä sitten ajetaan niitä juttuja sisällä. Millaisessa tilanteessa Leijonat sun mielestä lähtee kisoihin? Saitteko asiat hyvin kovalevylle tuossa kuitenkin aika monta viikkoa heti leireillä? No siis tilanne on mun mielestä lähtökohta on tosi hyvä. Että tosi kova joukkue kasassa ja paljon saatu työstettyä tosiaan tuossa noita juttuja, mutta että tavallaan tässä on matka niin alussa kuin ollaan ja voi. Että sittenhän se jää nähtäväksi, että kuin tiiviksi sitä nippua saadaan tuossa sitten 2,5 viikon aikana. Niin, pitkä turnaus, niin kuin aina MM-turnaus, ja oikeastaan se hyvin pitkälti kulminoituu sit siihen ensimmäiseen pudotuspeliin, niin mitkä asiat on tärkeitä Leijonille nyt alkulohkossa saada jengoilleen, että on parhaat mahdolliset lähtökohdat sit siihen tärkeimpään peliin? Niin, no siis sehän siinä tietenkin on se, että hankkia itselle hyvät lähtökohdat siihen ensimmäiseen pudotuspeliin, että kyllähän siellä tuloksesta pelataan myös sitten siinä alkusarjassa, että sulla on sitten hyvät asetelmat mennä siitä sitten vielä mitalipelejä. Sä oot Tšekissä pelannut KHL ja vois kuvitella, että tulee aika hyvä tunnelmaiset kisat. Siellä on kuitenkin innostunutta jääkiekkoporukkaa. Millaisin fiiliksin sinne? No on joo, että tuossa mitä toi viimeinen viikko Tšekissä oltiin, pari reenipeliä oli, niin oli kyllä aika karnevaalitunnelma katsomassa, että senkin puolesta varmaan ihan loistavat kisat tulossa, että hieno tunnelma on kyllä hallissa varmasti. Semmoinen pitää kysyä Aaltosen kanssa, aika pitkälti olitte kämppäkavereita tuossa kauden aikana Jokereissa, jatkuuko sama meno nyt myös maajoukkueessa? No joo, toivon mukaan, että on ollut kyllä mukava olla jätken kanssa kämppiksiä ja meillä homma on hyvin toiminut, niin miksei toimisi jatkossakin. Miten sä kuvailisit tätä teidän yhteispeliä? No aika rauhallista, mutta sitten kun tarvii käydä juttuja läpi, niin asioista puhutaan niiden oikealla nimillä. Mä voisin kuvitella, että kuitenkin vähän alkaa toisen naama jossain vaiheessa tympiä. Te olette kuitenkin niin pitkään tässä ollut jo kimpassa. No joo, mutta siis kyllähän siinä sitten, minkä takia se on ehkä toiminut, että siinä sitten molemmin puoli saa sellaisen oman tilan, kun sitä tarvii ja voi olla vähän omissa oloissa. Ei tarvi miettiä sitä, että pitäisiköhän mun olla toiselle jotakin jutella, että se on ihan mukava, että sitä omakin aikaa sitten tarvii välillä. Tätä loppuun vielä klassinen kysymys, mikä on joukkueen tavoite kisoissa? No, se on varmaan käytävä tuossa vielä. Siitä varmaan tullaan juttelemaan, mutta siis se on aina juttu, mitä kysytään, mutta en mä tiedä. Mä lähtisin enemmän lähestyä semmoisen hyvän semmoisen suorittamisen keskittymisen kautta, että tiedetään, että me voidaan voittaa koko juttu. Mutta että mä en tiedä, että lähtee tuijottaa sitä päivästä yksi, niin sitä tulokseen keskittymistä. Niin mä en tiedä, onko se juttu noissa kisoissa, että ehkä semmoinen, ehkä lähdetään elää sitä matkaa siinä ja sitten katsellaan, miten äijien käy. Loistavaa, Topi, ei muuta kuin hyvää turnausta. Kiitos.